Yksi asia, mistä mä oon erittäin iloinen, on se, että lautapelaaminen on voimakkaasti kasvava harrastus, ja hyvästä syystä. Mutta tykkäätkö sä itse pelata lautapelejä? Ehkä sä et itsekään tiedä, koska sä et ole välttämättä ikinä pelannut sun makuun soveltuvia lautapelejä. Mutta ei hätää, mä koitan tällä videolla hiukan auttaa sua. Mulla itellä on paljon kavereita, jotka aikaisemmin ei oikeastaan mitenkään ihmeellisemmin tykännyt lautapeleistä, mutta myöhemmin, kun mä oon heitä tutustuttanut vähän monipuolisemmin peleihin, on alkanut pitämään siitä. Aina jos mä menen hengaamaan kaverien kanssa, mä toivon, että me voitaisiin pelata lautapelejä, ja usein niin me myös tehdään. Peli ei ole niin nopeasti etenevää, joten te voitte normaalisti jutella, vaihdella kuulumisia ja vitsailla siinä samalla, kun pelataan yhdessä hyvää lautapeliä. Se on hieno sosiaalinen tilanne. Se lautapelaamisen sosiaalinen puoli on varmastikin yksi niitä syitä, minkä takia tämä harrastus on nousussa, mutta toisen syyn täytyy olla se, että nykyään tehdään yksinkertaisesti vaan parempia lautapelejä, paremmaksi koettuja mekaniikkoja sekä kehittyneempiä mekaniikkoja. Kaikille löytyy jotain pelattavaa. Suurin osa tietää lautapeleistä vain hyvin pienen pintaraapaisun, ja yleensä nämä yleisimmät ovat luokkaa Afrikan tähti, Kimble, Monopoli, Muuttuva labyrintti, Uno-kortit, Arvaa kuka. Mutta ne on kaikki niin syvältä. Tai siis tavallaan mä ymmärrän, koska nämä on sellaisia pelejä, mitä voi pelata lasten kanssa. Sekä ne on helppo opettaa lapselle, mutta useilla ihmisillä se lautapelaaminen sekä lautapelitietämys sitten jää sille tasolle harmittavasti. Aivan liian monesti on käynyt se tilanne, että mä oon hengaamassa jossain porukassa, kunnes joku yhtäkkiä ehdottaakin, hei, mennäänkö mun luokse pelaamaan lautapelejä? Sen jälkeen Joona poika syttyy ihan sikana, wow, nice! Mitäs lautapelejä teiltä löytyy, mitä lähtään pelaamaan? No näitä löytyy tää Afrikan tähti. Se on niin turhauttavaa. Onneksi näiden yleisten pelien lisäksi löytyy myös sellaisia lautapelejä, mitkä ikään kuin saattaa ihmisiä parempien lautapelien maailmaan. Tällaisia suosittuja tekeleitä ovat muun muassa Carcassonne ja Menolippu, joita itsekin on paljon pelannut ja ne innosti mua enemmän tutustumaan sekä pelaamaan lautapelejä. Mutta jos sä oot tässä videossa vielä mukana sekä aktiivinen, anna mä kerron sulle. Jos me mennään pintaa syvemmälle, loistavia lautapelejä löytyy lukemattomia määriä. Jos siis me jaksetaan perehtyä ohjekirjoihin kunnolla, tai sitten yksinkertaisesti katsotaan vain YouTubesta how to play-videoita. Luonnollisesti kuten videopeleissäkin, meillä kaikilla on omat mieltymyksemme. Esimerkiksi mä en itse pidä lähes ollenkaan sellaisista lautapeleistä, jotka käyttävät nopan heittoa, koska yleensä se antaa ikävän random-elementin peliin. Heität ykkösen, hups, huonosti kävi, kaveris heittää kutosen, todennäköisesti se on paremmassa jamassa kuin sinä. Pelihaipeessakin mä oon tainnut joskus mainita, että mä rakastan hyvin strategisia lautapelejä, joista yleensä tavan tallaajat eivät välttämättä niin innostu, mutta oikean kiinnostuneen porukan kanssa ne ovat täydellistä pelattavaa. Esimerkiksi Skype on yksi mun omia lautapelisuosikkejani, oon tehnyt siitä myös videon, ja lisäksi mä nautin vaikkapa Seven Wondersista ja Power Gridistä erittäin paljon. Ja sellaisia uusia lautapeli-ihastuksia mulla on ehdottomasti Terraforming Mars sekä Five Tribes. Ja mä ymmärrän hyvin, jos joku ei innostu tällaisista hyvin strategisista lautapeleistä, se on ihan fine, mutta hei, kaikille löytyy jotain heitä kiinnostavaa pelattavaa. www.boardgamegeek.com on nettisivusto, jota mä itse hyödynnän hyvien lautapelien löytämiseen. Sieltä löytyy lähes kaikista lautapeleistä arvostelut 0-10, ja tarkemmin arvosteluja lukiessasi saatat kiinnostua pelistä. Sivustolta löytyy myös Top 100-lista, joka näyttää käyttäjien parhaiten ränkätyt lautapelit. Voi pojat, mä haluaisin hankkia kaikki nämä, jotka löytyy Top 10. Lautapelit on sivustolla jaettu karkeasti strategisiin, temaattisiin, perhe-, juhla- sekä lasten peleihin. Näiden filtterien avulla sä pääset jo pitkälle, kun etsit sun kaveriporukalle soveltuvaa lautapeliä. Lisäksi voithan sä etsiä sellaisia lautapelejä, jotka jakavat jonkun tietyn samanlaisen mekaniikan, josta sä pidät kovasti. Esimerkiksi mä tykkään peleistä, joissa jokaisella on jokin salainen rooli. Tällaisia pelejä ovat esimerkiksi Avalon, Bangi sekä Secret Hitler. Ihan loistavaa pelattavaa juhliin. Lisäksi mä tykkään hyvin paljon korttidraftaus sekä resurssien hallintapeleistä. Kuten tästä top 100 parhaat lautapelit listaltakin voidaan huomata, suurin osa peleistä on tullut noin 5 vuoden sisällä, joten mä uskoisin senkin olevan jo merkki siitä, että tämän päivän lautapelit ovat huomattavasti hiotumpia ja parempia kuin lautapelit muutama 10 vuosi sitten. Henkilökohtaisesti lautapeli on kaikista paras synttäri tai joululahja, mitä sä voit ikinä saada, koska ensinnäkin se on oikeasti ison paketin näköinen. Pieni lapsi sekä isompikin lapsi innostuu todella paljon sellaisista lahjoista. Se on niin ihana sitten ravistella sitä, että kuuluu niitä erilaisia ääniä.
ensimmäisen kerran, kun otat kannen pois, siellä on kaikkea irtoselää paljon, mistä sä et tajua yhtään mitään. Sitten sä perehdyt ohjekirjaan ja oot silleen, wow, tää näyttää kiinnostavalta. Ja sitten te alatte pelaamaan se hieno tilanne, kun te kaikki opitte yhtä aikaa sitä peliä. Mä rakastan yli kaiken lautapelaamista ja suosittelen teitäkin myös lämpimästi koittamaan edes, että löytäisittekö te vaikka tämän sivuston avulla jotain teitä kiinnostavaa pelattavaa. Ja vaikka tässä videossa mä oon ilmaissut mun oman inhoni esimerkiksi Afrikan tähteen tai Monopoliin, niin ei mitään hätää, totta kai te saatte niitä pelata, mutta mä suosittelen lämpimästi, että ette rajoita pelkästään teidän pelimakuanne näihin, vaan lähette laajemmin rohkeasti tutustumaan erilaisiin peleihin. Pelkästään jo varmaan Prisman hyllyltä löytyy jotain mielenkiintoista pelattavaa, ja jos todellakin haluatte löytää mielenkiintoista pelattavaa, niin menkää vaikka fantasiapeleihin tai lautapelit.comiin. Sieltä ihan taatusti löytyy jotain teitä kiinnostavaa. Voitte vaikka kysyä myyjiltä apua tai jotain vastaavaa. Jotkut saattaa pelätä raskaita ohjekirjoja, koska siinä on niin paljon opeteltavaa, mutta loppujen lopuksi, kun se on kerran opeteltu, se on hyvin helppo opettaa sitten eteenpäin muillekin pelaajille, joten älkää suotta säikkykö sitä, ja niin kuin sanottua, YouTubesta kun katsoo How to Play -opetusvideoita, niin se on oikeastaan kaikista paras tapa oppia peli. Joten kaikki vaan rohkeasti pelaamaan lautapelejä, ehkä te löydätte tästä teidän mieleisenne harrastuksen, ja niinkin pitkälle voi mennä, että liitytte ihan jonnekin turnauksiin saakka pelaamaan lautapelejä, vaikkapa Magic the Gatheringia. Mutta hei, kertokaa kommenteissa, kuinka moni teistä nauttii lautapeleistä, ja kertokaa vaikka teidän 3 lempparilautapeliänne, ja sellaisilla lyhyillä perusteluilla, miksi juuri ne pelit. Ja toki voitte myös kertoa, mitkä lautapelit teitä kiinnostais, mutta ette ole ikinä päässeet pelaamaan. Ja siihen muuten on hyvä vinkki. Te voitte myös ostaa Steamista Tabletop Simulatorin. Sillä simulaattorilla te pystytte kokeilla erilaisia lautapelejä, vaikka nyt tätä Skytea, ja jos te kiinnostutte siitä, te voitte myöhemmin nostaa myös sen fyysisen version. Toivottavasti palaatte myös seuraavan videon pariin. Moikka vaan kaikkia hyviä pelituokioita!